Juhlavaa oli. Meillä oli tiivis ja laadukas lead-setti taiteellisen johtaja Tuomas Turriakun kanssa tuossa ja esitimme Schubertin Svanegesang-laulusarjasta Haine-laulut. Ja me oltiin siihen askareltu julkaisusta poikkeava järjestys, että seurasimme runoilija Heinrich Heinen runokokoelmaan painamaa runojärjestystä ja saatiin siitä semmoinen rakkaustarina, epäonninen rakkaustarina punottua. Ja kaikki alkoi hienosti. Siinä laulusarjassa pidettiin kädestä ja rakkautta, mutta sitten pikkuhiljaa kävi selväksi, että tämä rakkaus ei ole onnellisten tähtien alla syntynyt. Ja viimeisessä laulussa hän sitten oli kuin itse Atlas, kannatteli koko maailman tuskaa selässään. Mun mielestä Lasitehdas oli kyllä oikein inspiroiva paikka. Ja sopivan kokoinen tämmöiseen lead-konserttiin. Yleisöä mahtuu reilusti, mutta se kuitenkin pysyy intiiminä. Mulla on tässä lead-viikko menossa just, että tästä jatkan Saksaan nyt sitten huomenna ja meillä on perjantaina sitten pianisti Pauliina Tukiaisen kanssa konsertti Bonnin Schumann-festivaalilla. Meillä on siellä kokonainen lead-konsertti sitten tiedossa ja sitten jatkuu Deutsche Staatsoperissa Berliinissä työt. Siellä tulee Lännen tyttö vielä tänä kesänä ja laulan myös Kurt Weillin Die Sieben Todsünden teosta Simon Rattlen johdolla muun muassa Berliinin Filharmoniassa. Että tämmöisiä nyt on tässä vielä seuraavien viikkojen aikana tulossa ennen kuin pääsen sitten kesälomille.